Moikka ja tervetuloa seuraamaan meikäläisen päivää. Tänään ollaan Helsingissä, niin kuin varmaan huomasittekin. Ja mä oon menossa kuvaamaan semmosen tyypin kanssa, ketä mä en oo ikinä nähnyt vielä livenä. Siis mua jännittää ihan sikana, mutta pidetään peukkuja, että se menee hyvin. Ehkä se menee hyvin, mutta sitä ennen niitä kuvauksia me käydään yliopistolla, sillä mun on pakko mennä syömään. Mulla oli ihan järkyttävä nälkä, koska tapani mukaan mulle tuli taas ihan hirveä kiire. Enkä ehtinyt niinku syödä kunnon ampalaa, joten mennään hoitamaan mahan täyttö sinne. Kuulostapa hienolta. Ja sit käydään samalla vessassa, kun mulla ihan järkyttävä vessata. Joten let's go, mennään. Siis, mikä tää ilma on? Niin kun täällä sataa vettä. Mitä sä tiedät tästä? Mä olen välistä. Tässä menee vähän hiukset lentää. Nyt on Minnan kanssa saatu kuvat kuvattua. Ja oikeesti niin kuin mikä on tää ilma? Siis sen kerran kun mä päätän tulla Helsinkiin, mä oon sopinut kuvaukset, niin sataa vettä. Ja oikeesti tää tuuli. Niin kuin 0/5. Mutta siitä huolimatta saatiin ihan hyviä kuvia aikaiseksi, saatiin kuvattua 2 sarjaa ja Minna oli ihan supermukava tyyppi. Jännitys niinku hävisi heti kun päästiin moikkaamaan. Ja yes. Mut joo, kello on nytten jotain 3:30 ja 5 aikaa mun pitäisi mennä, mikä sen paikan nimi on, valokuvataiteen museo ehkä. Kuitenkin jonnekin galleriaan tai museoon tai jonnekin katsomaan jotain valokuvia ja tekemään koulutehtäviä. Mutta sitä ennen me lähdetään käymään vähän kaupoilla. Ja näin, ollaan saavuttu. En mä kyllä tiedä tän alueen nimeä, mutta siis kaapelitehtaalle. Tässä takana on valokuvataiteen museo, se oli sen nimi. Ja nyt olisi tarkoitus mennä sisälle, siis mun täytyy etsiä joku mielenkiintoinen teos ja lähteä analysoimaan sitä. Siis tämmönen fun fact tähän väliin, niin mä en ole todellakaan mikään näyttelyihminen. Tai mä tykkään käydä näyttelyissä. Mut mulle riittää se, että mä menen niinku sisälle, mä kierrän sen tilan, katon ne teokset ja lähden ulos. Se oli sit niinku siinä. Et mä en todellakaan niinku semmonen ihminen, että mä niinku menisin sinne ja istuisin jonkun teoksen eteen ja katsoisin sitä monta minuuttia tai monta kymmentä minuuttia, niin kun ei todellakaan. Vaan mä katon sitä, sit mä sanon, että on kiva tai tää ei oo kiva, sit mä siirryn seuraavalle. Mä oon aika tämmönen nopea ihminen gallerioissa, taidemuseoissa, kaikessa tämmöisessä. Katsotaan mitä tästä tulee. Ja ajatukses. Vartti myöhemmin näyttelystä selvitty ja nyt mä lähden takas keskustaan ja mä menen metrolla. Mun mielestä metrolla on jotenkin niin siisti matkustaa. Yksi Maija, kiitos. Ja Nelli. Ja sit mä voisin ottaa yhden muorin. Niin ja sit muuten vielä yksi Lukas, kiitos. Okei, nyt riitti. Ja Lahteen ollaan saavuttu, voisko tää tarkentaa? Noni, ja kello on siis vähän vaille 9, se on kai 8:15. Mulla on aivan järkyttävä kiire, sillä mun on pakko ehtiä käymään Prismassa, koska mun kuulokkeet hajosi tossa matkalla. Ja mä niin kun oikeesti mä en pärjää ilman kuulokkeita, joten mä toivon, että mä ehdin, koska se menee 9 kiinni. Pidetään peukut pystyssä. Mä ehdin Prismaan niin kun just ja just, ja mä olin kattonut Sonin sivuilta, että täällä Lahden Prismassa piti olla niitä kuulokkeita. Mä menen sinne kuulokkeitten luo. Ja niitä ei ollut. Niitä ei ollut siellä. Eli nyt me joudun tilanne netistä. Ja odottaa taas monta päivää, että ne tulee postissa. Plus, että mulla on ihan hirveä hiki. Niin kuin Sony. Ei näin. Ja mua väsyttää. Kello on kohta 10. Niin kun mä lähdin 12 aikaa kotolta. Mä oon ollut kohta 10 tuntia liikenteessä. Ja mua väsyttää ihan sikana. Siis on ollut hauska päivä, mutta ollut tosi pitkä päivä ja nyt mä oon aivan poikki ja nyt mä vaihdoin just kotivaatteet päälle ja meinasin tässä loppuillasta siirtää vaan kuvat koneelle, sit tilata ne hiton kuulokkeet. Oikeesti niin kuin niin ärsyttävää. Niin kuin niissä toimii se toinen nappi,
mutta toinen ei. Ja koska mä oon niinku oikeesti tämmönen niinku musiikkiaddikti, joka kuuntelee niinku musiikkia aina kun mä istun vaikka junassa tai jotain, niin mulla on vaan pakko olla ne kuulokkeet, joten tilaan ne. Ja sit mä menisin katsoa vähän aikaa Netflixiä, koska mä sain tietää, että mulla on huomennakin vapaa, niinku 2 vapaata putkea. Yes. Ja semmoista. Ei siis mitään ihmeempiä tapahtumassa, mutta ennen kuin mä laitan tän My Day-videon pakettiin, niin mä haluan puhua yhdestä asiasta, nimittäin siitä, että mä oon ehdolla vuoden visuaalisimmaksi sisällön tuottajaksi. Olipa pitkästi sanottu. Mutta niin, siis minä, Jere Viinikainen, ehdolla vuoden visuaalisimmaksi sisällön tuottajaksi. Niin kun, ihan crazy, oikeesti. Niin kun toi jotain niin siistiä kuin olla ja voi, koska mä muistan kuinka mä joku 2-3 vuotta sitten, kun mä katsoin Indie Daysin sivuilta aina, ketkä siellä on ehdolla, niin siellä on niinku eri kategorioita. Ja aina ne ihmiset, ketkä oli ehdolla niinku niiden valokuvien suhteen, oli joku valokuvauskategoria, tai sitten tää visuaalisuuskategoria, tai joku tämmönen, missä niinku valokuvat ratkas. Niin mä katsoin niitä aina ylöspäin. Se oli jotenkin niin hienoa, niinku, että jotkut ihmiset on päässyt sinne ehdolle. Ja nyt vuonna 2017, niin kun mä oon yksi niistä ehdolla olijoista siinä kategoriassa, niin kun halleluja, oikeasti ihan super siistiä. Ja nyt mä tarttisin teidän apua, sillä kyseessä on niin kun yleisöäänestys, eli te siellä ruudun toisella puolen päätätte sen, ketkä voittaa, kuka tulee tokaksi, kuka tulee kolmanneksi ja blä blä blä. Ja se merkkaisi mulle ihan super paljon, jos te kävisitte äänestämässä mua. Te voitte äänestää useampia ihmisiä, mutta olisi ihan älyttömän siistiä, jos te heittäisitte äänen myös mulle. Linkkiä sinne äänestykseen löytyy tosta heti ylimmästä kohtaa. Ja en mä tiedä, ihan super super siistiä. Joten jos sä oot tykännyt nyt viime aikoina mun kuvista, mun videoista, mun Instagramista, ihan sama mistä, niin linkkiä löytyy tosta. Ja jos käyt äänestämässä, niin laita tonne alas kommenttibokseihin joku juttu silleen, että kävin äänestämässä. Tai tehdään silleen, että laittakaa toi emoji, toi tähtiemoji, jos te kävitte äänestämässä. Ihan super super siistii. Mutta joo, sit mulla ei kai enää muuta kuin että kiitos, että katsotte videon. Muistakaa jättää peukkoja, jos tykkäsitte. Tilata kanava, jos sitä vielä tilannut. Ja alalla löytyy kommenttiboksia ja äänestyslinkkiä. Ja me nähdään ensi videossa. Se on sijasti. Moi!